Hyvää huomenta. Tänään puhutaan. Tänään puhutaan arjen vaikeuksista. Tervetuloa tähän videoon. Onko sulla, kuka katsoo tätä näin, arjen keskellä vaikeuksia, haasteita tai muuta vastaavia asioita? Minulla on ainakin siivouksen kanssa aloittamisen vaikeus, mutta sitten kun mä pääsen vauhtiin, niin minä kyllä teen sen kyllä. Se on auttamisen kynnys on mulla aika korkea ja sen aiheuttaa mun ADHD mutta sitten kun laittaa oikein itsensä niin kovalle ja likoon, niin kyllä mä rupean tekemään, mutta se oikeasti on niin valitettavasti se on aika äärimmäinen, että mä rupean, mutta jos on tiedätkö joku mielen, niin kuin, mä vain laitan itteni siivuohan, imuroimaan tai pesemään vessata jotain, mutta se ei ole ihan helppoa, kun mulla on näitä arjen vaikeuksia muutenkin, niin koko elämän ollut, mutta onko sulla minkälaisia arjen vaikeuksia, onko sulla aloittamisen kynnystä, tai onko sulla ruoan laittamisen kynnystä tai jotakin tämmöistä. Mulla on tiedätkö, ainakin ruokaan aloittamisen kynnys. Mutta hyvin useasti, jos mä voin sanoa, myönnän itsekin, että kun menen kauppaan, niin välillä tulee, tai silloin tällöin tulee ostettua semmoista väkkivalmista nuketta ja lihapyrköitä tai kolmioleipiä, tiedätkö tämmöisiä. Tulee niin ensimmäisen eläkään se syötyä, mutta sitten kun mä oon yksin elävä ihminen täällä omassa kämpässä, että ei ole parisuhdekumppania tai mitään muutakaan eläintä tai mitään muutakaan lemmikkiä tai mitään, niin ei tule terkoon laitettua mitään suuremmin mitään ruokaa. Ja mä tiedän, että vähän niin kuin vitamiinitkin on terkoon semmoinen, että pitäisi syödä hedelmiä, pitäisi syödä vihanneksia, mutta kun mä tiedän, että jos mä ostan hedelmiä, vaikka banaanitertu, niin mä voin yksi tai kaksi ottaa, niin se sitten tuossa pöydällä lojuu sen muutaman päivän ja sitten huomaakin, että pilalla tai mennyt mustaksi, niin ei sitä voisi syödä enää. Se on ainakin yksi. Mutta mulla on tosiaankin arjen kanssa omit haasteensa, niin kuin aina ollut. Ja varmaan mä epäilen ja on aika varmakin siitä, että se liittyy mun ADHD:hen. Kato, kun mullahan on toisen asteen ADHD. Mutta haluaisin todellakin kuulla sinun katsojan mielipiteitä, mitä haasteita sulla on arjessa, minkälaisia sulla on ja mikä auttaa sinua tekemään niistä haasteista ylitse pääseviä ja mitkä auttaa siihen ja mitkä asiat auttaa sinua tekemään niitä ja että mitkä asiat tsemppaa sinua, onko sen musiikki, niin kuin mulla on monesti musiikki, että mulla on nämä JBL-langattomat kuulokkeet tässä tietokoneessa, niin minä yleensä, jos mä siivoon omin päin, laitan Spotifysta battlebeastiä, laitan albumiin, uusimman albumin soimaan ja rupean imuroimaan pyykkäänpölyt tai pesemään vessaa tai ihan mitä vaan tulee, niin se auttaa, musiikki auttaa todellakin mua niin inspiroitumaan siihen siivoukseen ja inspiroitumaan semmoisiin asioihin, mitkä ei ole välttämättä ole niin mukavia. Niin musiikki auttaa mua siihen. Tai se toinen, mikä mua inspiroituu, niin on semmoinen sovellus ja appi tietokoneelle kuin puhelimille, kuin Discord, onneksi näissä JBL, se on nuo melun vai mennut, niin mä voin olla Discordin äänikanavalla joidenkin kavereiden tai ystävien kanssa ja puhua samalla kun mä siivoon, niin se inspiroi aika paljon. Mutta jos on täysin hiljaisuus tai niinku yksin, niinku että ei ole seuraa niinku netissä, niin kyllä se aloittamisen kynnys on aika korkea mulla. Mutta kyllä se jossain vaiheessa tulee
että nyt on pakko, tiedätkö, siivota, nyt mä haluan siivota, nyt on, mä haluan muutosta tähän hommaan. Tulee tiedätkö tämmöisiä, mutta se on ikävä kyllä, se on aika korkea kynnys sekin, vielä korkeampi kuin se aloittamisen kynnys, ja mä myönnän sen. Ja virheiden korjaaminen aloittaa on ensimmäinen askel siitä, kun myöntää virheensä ja myöntää haasteensa joissakin asioissa ja myöntää sen itselleen, että on haasteita tässä asiassa, että siihen pitää tehdä muutos. Ja muutoshan ei tapahdu jo hetkessä, että se vie aikaa. Joillakin se voi mennä hetkessä tai joillakin voi mennä pidemmän aikaa, ja mä itse henkilökohtaisesti kuulun siihen porukkaan, että menee oman aikansa, että siitä tulee rutiini. Ja niin kuin vieläkään tänäkään päivänä ei ole oikeastaan rutiinia, mutta pitäisi voi ottaa niin kuin niskasta kiinni, että nyt torkulla, että nyt mä rupian siivua, nyt mä teen tästä rutiinin, tiedätkö, tämmöinen näin. Että pitää olla, tiedätkö, sitä itsekuria, tiedätkö, semmoista, että nyt mä aloitan sitä siivuahan perhonen vielä, että nyt minä siivuan tuo ja tuo tuo. Ja sitten mä voin alkaa siivota ja mä huomaakkani aika kuluu ja kuluu, niin rupeaa olemaan siistiä. Mutta sitten totta kai sekin varmaan liittyy siihen ja vaikuttaa siihen asiaan, kun mä ennen kuin mä muutin tähän, mä asuin vanhemmilla ja mulla oli iso huone. Ja että mulla oli, ja edellinen kämppä oli paljon isompi kuin tämä, vaikka se oli yksiö, niin mulla on tavaraa aika paljon ja vaatteita paljon. Ja että kaikki ei mahu, tiedätkö, siististi järjestykseen. Sitten tämä taas liittyy siihen ADHD:n, kun muille, tiedätkö, semmoiselle, millä ei ole ADHD-diagnoosia, niin voi olla, että näyttää, tiedätkö, se semmoista sotkuisilta tai että vaatteet on leesä tuossa ja tiedätkö, kaikki on niin sikisoki. Niin ADHD:lle eikä minulle tässä asiassa mielessä, niin tässä asiassa, niin mulla se on kaikki järjestykset, että nuo siistivaatteet on tuossa kasassa, työvaatteet tai nuo arkivaatteet on tuossa kasassa, ulkovaatteet on tuossa kasassa, tiedätkö tämmöisiä. Niin ne on mulle ihan niin normaalia ja tiedätkö, mulle se on ihan järjestyksen näin. Että jos mä niin lähden johonkin, vaikka niin viikonloppurientoihin tai johonkin, niin mä otan tuosta kasasta ne vaatteet ja katsotaan, onko ne puhtaita ennen kuin mä lähden tai niin kuin näin, ja että mä pesen ennen ja näin. Ja sitten ulkotakki, mitä mä käytän, ne on tuossa kasassa. Ja sitten ne paremmat vaatteet on tuossa kasassa. Näin. Niin sit, mulla on tietysti tietty järjestys, tiedätkö, siinä mun silmissä se on järjestys. Ja muille se tiedätkö, voi olla sekin soki hujaan hajaan, tiedätkö, se, että kaikki on vaatteet on kasassa, tiedätkö, kaikki on tuossa noin ja bla bla bla. Niin mulle se on oikeasti niin kuin järjestyksessä sen, vaikka mulle näyttää, että se on niin kuin ihan sekin soki. Niin kaikki ei ole siltä, millä näyttää tässäkin asiassa. Ja harva asia on sitä, miltä se näyttää, kun kaikki ei todellakaan ole sitä, miltä näyttää. Tämä asia on tosiaankin se on yksi. Haluaisin oikeasti kuulla, tiedätkö, tuohon alariviin, tuohon kommentoi, että mitä, onko sulla arjessa, arjen keskellä haasteita, ja jos on, niin minkälaisia sulla on, ja mitkä edesauttaa niitä pääsemään niiden haasteiden yli ja tavoitteeseen, niin haluaisin todellakin kuulla niitä. Ja tällä, nyt ei muuta kuin kommentoimaan. Ja jos olet uusi katsoja, niin laita seurantaan tämä kanava. Ja seuraavaa videota alan suunnittelemaan tässä, niin näkemiin, nähdään.